Siitä lähti hauki. Ei, siellä kävi. Ei, siinä kävi. Ui, se kävi yrittää, sinne löi huti. Nyt otti. Ylös kalaa. Ja tosta yksi hauki tuli jo yleisesti. Tuliko? Joo. Otappa meidän ruijan pallas meidän katsoa. Siinä on vanha haukiviehe, jonka mä oon joskus tehnyt. Siellä oli tämmönen mekanismi tuolle koukulle. Se pysyy tuolla noin ja teoriassa voisi tulla lumpeikosta tai heinikosta läpi. Sitten siinä on tuohon perään laitettu kiinni koukku, missä on sitten tämmönen sirppihäntä jigi. Mutta. Mä ajattelin, että mä voisin ottaa tämän takaosan pois tästä. Vaihdetaan siihen isompi koukku ja sidotaan siihen perho tai karvasta sidotaan siihen pyrstö. Sitten käydään kalassa sen kanssa. Joo, tehdään siihen jäniksen karvaa varmaan käytetään ja voisi ehkä semmosen sirppipyrstönkin laittaa siihen kiinni. Sitten mietitään mitä tehdään tälle. Tarvitaanko me tämmöistä kolmihaarakoukkua välttämättä ollenkaan. Jos siinä olisi vain yksi koukku tuolla takana, niin se varmaan riittäisi kanssa. No niin. Sitten sidotaan pyrstö tuolla. Koukkuna on tämmönen Partridgen Attitude Extra 3/0 koossa. Mulla oli tämmöstä elastista matskua, mitä voi jumppaamiseen käyttää, niin siitä leikkasin tämmösen pyrstön ja vähän tuunasin sitä, niin että se värimaailma sopii kans tohon. Tehdään tosta sirppipyrstö. Sitten meillä on tällaista. Kävin Ruodosta hakemassa alennusmyyjistä nyt tällaista. Onks tää limenvihreät? No, tällaista vaaleanvihreitä. Jäniksen karva, zonkkeria. Taitaa olla Hairlinein joku Bling Rabbit Strips nimellä mennä. Siellä on alla tommonen kimalle tarra tossa noin nahassa kiinni ja sit on noin karvat. Tarvitaan sidontalankaa. Löysin tällaisen Veevuksen 6/0 vaaleanvihreä lanka tuolta. Nyt jos ajatellaan, että koukku tulee olemaan näin päin, niin miten me halutaan, että tää on tää häntä täällä? Noin päin vai? Onko se noin päin parempi? Ehkä se olisi näin päin parempi. Mä en ole ihan varma, että lähteekö tää edes pyörimään tai siis potkimaan tämä häntä. Tää on vähän paksumpaa kuin mitä mä oon käyttänyt aiemmin. Kyllä sen pitäisi kaiken järjen mukaan olla sen verran notkeaa tavaraa, että saadaan se vaan sidottu tähän kiinni niin koukkuun. Olisiko se siinä hyvä?
Noin, häntä on paikoillaan. Sitten ruvetaan tätä karvaa laittaa tohon. Mä ajattelin mennä nyt sieltä mistä aita on matalin. Kieritellään tää tähän kiinni vaan kans rungolle. Laitetaan vähän pikaliimaa siihenkin. Pysyy paikoillaan. No, näyttää hyvin tuuheelta nyt vielä toistaiseksi, mutta tosta vähän painuu kasaan sitten. Laitetaan karvat tonne tapping loopiin. Sitten vähän pyöräytetään. No, sitten kiertellään tää vielä tähän päähän. Sitten tää on valmis. Tehdä siihen lopetussolmu vielä, niin sitten voidaan alkaa mallailemaan sitä tohon uistimen perään. Vähän pikaliimaa, niin sitten kestää paremmin näitä hauenhampaita. No. Vähän turhan tuuheelta näyttää ehkä nyt toistaiseksi vielä, mutta eikä se tosta vähän painu kasaan. Joo. Sellainen. Mä sidoin tähän vielä tuohon tommosen keskipalan. Käytin tällaista pikalukkoa. Tuossa näkyy, niin se saa kiepsatettu tuohon paikoilleen kivasti. Tähän voi periaatteessa sitoa sit pari muutakin pyrstöä tähän uistimeen.
jos niissä käyttää nyt pikalukkoa, niin niitä voi vaihella vaan lennosta kalapäivän aikana. Seuraavaksi lähdetään testaamaan tätä, miten tämä toimii tämän uuden pyrstön kanssa. Koitetaan saada joku kala kiinni kanssa. No niin, käydään pienellä iltapistolla. Meillä on mukana tämä mun vanha uisti, johon nyt sidottiin tuo pyrstö. Katsotaan miten se toimii. Mä vaihoin se kolmiharkoukun tuosta alta tämmöiseksi lippalehdeksi. Houkuttelee vielä vähän lisää ehkä. Katsotaan miten se toimii. Mä luulen, että me pärjätään tuolla yhdellä koukulla, mikä on täällä pyrstössä. Tie on tossa vieressä valitettavasti, se nyt vähän aiheuttaa mökää sitten. Ainoa mikä vähän huolettaa, että täällä on aika matalalla vedet nyt. Ja tää on muutenkin matalarantainen tää järvi. Siitä lähti hauki. Mä arvelinkin, että tästä saattaa lähteä kalakarkuun. Jotain pikkukalaa tossa. Särkiä mitä liian hirveä määrä. Katsotaan jos tästä saatais joku kala ylös. No häntä toimii ainakin. Se heiluu siellä ja lippakin näyttäisi heiluvan. On aika kivan näköinen. Tuo lippa heiluu silloinkin kun se pysäyttää sen kelauksen ja se lähtee vajoamaan se uisti. Aika hitaasti tätä saa uittaa kanssa. Tulee vähän sykäyksittäin. Ai nyt se on jotenkin vähän mennyt se häntä sykkyrille. Okei. Koukku pääsi kiepsauttaa tuolta. No. Mä tein tähän pari vaihtoehtoista häntää kans ihan vaan sillä ajatuksella, että jos tää ei nyt jostain syystä toimi niin hyvin. Että toi koukku on tuolla perällä, niin kokeillaan sitäkin tai niitäkin häntiä sitten. Niissä on se koukku niin kuin heti siinä uistimen perässä ja sitten häntä sitten siinä jatkeena. On kyllä kivan näköinen tuo. Ei, siellä kävi tälläämässä, mutta ei pysynyt koukussa. Mihinkähän se iskikin?
Ei pysynyt, mutta se oli varmaan se kala, mikä me tosta säikytettiin. Vähän olettaisin. Kelakka, tulisiko se tuuställi. Ei tuu toista. No se oli hyvä merkki. Hyvä merkki. Sieltä oli heti kala kiinnostunut. Ei tuu toista tälliä nyt. Sai varmaan koukusta sen verran sitten, että joo, vaihdetaan kohta. Meillä on jonkun verran noita puurunkoja tuolla pohjassa, mutta suurin piirtein tiedän kyllä missä ne menee. Kaaluhousut on messissä sit jos, tai yllä tossa, että jos jää jumiin, niin koitetaan käydä pelastaa sitten. Ei oo nyt enempää mennyt solmuun toi viehe. Oli se yksi heitto tossa. Aika hyvin on sen jälkeen pysynyt suorana. Ja menee joku puurunko tossa. Eiköhän tästä pysty heittämään. Heitetään ton rannan myötäisesti. Ei ollut ekalla heitolla ketään. Näköjään uusi puu kaatunut tonne. Siellä on vielä havutkin oksissa. Muistaakseni tuossa samassa kohtaa oli joku toinenkin puu aikaisemmin. Sen puun vieressä on yleensä ollut sitten joku hauki väijymässä. Se on kaatunut tähän tälleen. Toinen kaatunut puu on tuossa sen takana. Kelaan tästä yksi puun suuntainen heittoa. Koitetaan välttää oksat. Mennään tossa aika pinnan tuntumassa. Tää vanha puu. Heitetäisikö sitäkin vähän?
vähän pidempi heitto. Vaikea kyllä kuvitella, että täältä ei nyt tulisi enempää tärppejä. Ei siinä kävi. Ui, se kävi yrittää, sinne löi huti. Mitähän se nyt tolleen? Kelasinko mä sen suoraan ne pois nenä edestä? Edetään uusi. Vähän rauhallisempaa kelausta. Kokeillaan tasasta kelausta. Eikä tuu uutta. Ei ne nyt voi näin varovaisella tuulella olla. Oikeesti. Ei tuo ei varmasti tuntenut koukkuja tuo kaveri. Kelataan tosta vähän lähempää tuota kaatunutta puuta se vielä. Ei mitään. Okei. Ei kelvannut. Heijari tonne. Onko enää kaatunut puu tossakin? Mikäs siellä kävi? No, mikä sitä siinä yrittää oikein? Joku ihan pikkuhaukista käy tossa jahtaa. Kävi iskemässä tuohon kiinni pari kertaa. Ei se mikään ahvenkaan voinut olla. Nyt otti ihan ok kokoinen hauki. Tuodaan se sieltä tuonne rantaan. Jos tuodaan, pitääkö mun mennä tuonne veteen? Haavitsemaan se. Tuleehan sieltä. Noniin. Ei tää on huonompi hauki tämä. Aika pulskas kunnossa. Noniin, lähtihän se sieltä. Aika pulskas kunnossa. Sanoisin, että on joku 1,5 kilon. Sillä on näköjään vanha haava tuossa kiduskaaressa. Vähän ottanut osumaan aikaisemmin. Lasketaan se takas tohon järveen.
siitä kohtaa. No, potkasin. Tehdään kuntotarkistus. Vähän karvaa repäsin tuolla pihillä irti siitä täältä pyrstöstä, mutta näyttäisi olevan ihan kondiksessa edelleen. Aha. Hyvä. Tehtävä suoritettu. Nyt kun mä menin kastelemaan nämä jalat, niin heitellään tästä vielä pari heittoa. Tossa oli se kaatunut puu, mistä tuli se yksi kala kävi kans kokeilemaan. Heitetään sinne heitto. Nyt on jotain hassua tuossa tapahtui tuossa äsken ennen kuin toi isompi hauki otti kiinni. Siinä oli joku pienempi kala kävi ihan pinnasta sitä yrittää monta kertaa kanssa. Sitten mä katoin tossa kun se kelasi rantaan, niin joku otti sen suuhun se pyrstöosan silleen osittain siitä. Moro. Ylös kalaa. Ja tosta yksi hauki tuli jo ylöisesti. Tuliko? Joo. Semmonen 1,5 kilonen. Ai jees. Joo. Ei tässä paljon muuta, pieniä ahvenia täältä tulee ja Joo. saattaa olla isompaakin, ei oo vaan osunut ehkä kohdalle, mutta haukia nyt ainakin löytyy. Otatko meidän ruja pallas meidän katsoa? Ei taida täältä tulla. Niin, kyllä lähtee. Katsotaan. Ruja pallas, mitäs se on? Vaihdetaan siihen tommonen toisenlainen pyrstö kiinni. Että kumpis me laitetaan? Tommonen pyrstö, missä on se koukku on niinku tässä ensimmäisessä osassa. Ja sit siinä on, tää on Game Changeri runko tossa ja sit siellä on tommonen pitkä pyrstö tossa, sirppipyrstö perässä. Tää on semmosesta elastisesta mikä se nyt on? Jumppa semmoista nauhaa. Ei se nauhaa oo ku... No, semmonen leveä rätti. Semmosesta kuitenkin leikkasin. Tuon pitäisi olla ihan kivan eloisa. Noniin. Nyt on vähän pidempi pyrstö kiinni siinä. Ja nyt erona on tosiaan se, että edellisessä oli koukku täällä päädyssä. Ja nyt se on sitten heti tuossa kalan takana se koukku tässä. Katsotaan, tulisiko tälläkin kala. On vähän isompi profiili, mutta kyllä jos täältä lisää tommosia 1,5 kilosia löytyy, niin kyllä nuo nappaa siihen kiinni. Katsotaan miten se tulee sieltä. On kivan elävä pyrstö toikin, oi että. Oikein leveetä liplatusta siinä. En tiedä toimiiko kaloille paremmin, mutta ainakin omaan silmään toi on vielä herkullisemman näköinen viehe nyt.
Sinne uppasikin jalka vähän enemmän. Ei oo ihan niin kovaa tämä pohja tästä kohtaa. Se oli pikkunen kala. Kävi iskemässä kiinni. Missähän se roikkuu? Ei tunnu hampaan jälkiä, en tiedä. Näytti semmoiselta paikalta, että siinä on pakko joku kala olla. Katsotaan tuleeko uusi. Kelataan vähän hitaammin ohi siitä. Ei ollut tarpeeksi nälkäinen. Tuolla on vielä tuolla suunnalla niin on toi suoalue, missä ei oo puita niin paljon. En muista, että sieltä olisi ikinä ihan hirveästi mitään kalakosketuksia tai havaintoja tullut. Käydään kurkkaan nyt. Ei sitä ikinä tiedä. Tää näyttää siltä, että tässä pitäisi haukia olla, mutta missä ne on? Ei vaikuta täällä olevan kaloja. En vaan ymmärrä miksi, koska tää kyllä näyttää ihan semmoiselta matalalta poukalta, missä pitäisi olla haukia. Mutta ne on nyt eksynyt johonkin muualle. Nyt se on muuten rullalla. Tietysti. Meni heitossa vähän sykkyrälle. No, se on toinen kerta, kun tommonen tapahtuu. On tässä jo muutama heitto heitetty. Ei tarvii hirveän huolissaan olla tosta.
Ei täällä oo kyllä mitään haukia nyt. Kivasti potkii pyrstö. Itse asiassa koko toi, tässä Game Changerissa niin koko toi pyrstöosuus heiluu oikein nätisti. Karvat ui siinä ja pyrstö viilettää menemään. Alright. Joo, ei tullut nyt enempää kaloja. Saatiin me nyt se yksi kala tosta kuitenkin, että se on jo ihan onnistuminen mun kirjoissa tällaiselle iltapistolle. Todistettiin, että viehe toimii vieläkin, vaikka vaihdettiin se jikisirppipyrstö pois siitä ja otettiin se kolmihaarakoukkukin pois. Saatiin silti ihan kiva pikku hauki tosta ylös näytille. Mutta nyt on aika päättää video. Palataan me seuraavalla videolla taas asiaan. Moikka moi!